Olette varmasti kuulleet vampyyristä, joka on karannut eläintarhasta. Tottahan toki. Mitä sille on tapahtunut? Viimeisten tietojen mukaan se on saattanut lähteä Muumilaaksoon päin. Kaaduitko sä? Mä jaksan juosta. Pidetään taukoa. No hyvä on. Ehkä me justiin vähän liian kovaa. Mutta vaan pari minuuttia. Tää on jo kyllä meidän 3. tauko. Mä oon sanaton. Mitä nyt? Tuolla ruohikossa liikkuu jotain. Mä näin. Se oli varmaan vaan tuuli. Eikä jumalauta ollut mikään tuuli. Me tarkistaa se. Okei, miten vaan? Löytyykö mitään? Ei löydy. Mitä nyt? Ootko sä kunnossa? Joo, se oli vaan tuuli. Jatketaan matkaa. Okei. Meidän on parasta pitää kiirettä. Koskaan ei tiedä, missä se vampyyri voi vaania. Mitä sä teet? Kiitos, että toit niiskuneidin kotiin. Eipä kestä. Kuuluu työnkuvaan. Mua väsyttää. Mä otan jotain iltapalaa ja menen nukkumaan. Ota säkin. Pappa, tulisitko tänne? Mitä asiaa? Vampyyri on täällä. Äiti! Eikö vampuri varmasti ehtinyt puraista sinua? Ei tietenkään. Kuinka se minua purisi? Epäluontevaa sanoa vampyyristä, että se on herttainen. Se on herttainen. Minä olen kuullut, että vampyyri puremassa muuttuu itse vampyyriksi ja suojelee purijaansa. Heikko kultaa. Näytäkö minä sinusta vampyyriltä? Mitä sinä aiot tehdä vampyyrille? Jaa. Eikö se voisi jäädä keittiöön? Me mennään nyt nukkumaan, mennäksä ja valvoo myöhään. Joo, mä luen tässä kirjassa, jos vampyyreistä lisätietoa. No hyvä on. Mä jätän tän aseen sitten sulle. Jos se yrittää ulos tosta purkista, ammu se säälittä tohjoks. Pappa! Onko sä tulossa vai et? Joo. No kuitenkin varovainen. Äläkä valvo myöhään. Sitä samaa.
Rauhoitu mun pappa. Sä oot ottanut tätä tilausta vuosia. Älä nyt munaa tätä heti köymällä. Mamma! Mamma! Se oli kyllä liian hyvä ollakseen totta. Oh! Mitä helvettiä? Pappa! Mitä tapahtuu? Se on mamma. Ja sillä on tuoli. Hmm? Olisi se pitänyt arvata. Mamma holttikin siis purtu. Ja se on kaikki ton syytä. Mä jumalauta ammun sen tohjoks. Ala rukoilla. Anna se tänne. Perhana! Isä se pakenee! Ammu se! Et mene mihinkään! Isä! Älä sä nyt puutu tää! Tilanne on täysin hallinnassa! Onks sä varma? Joo. Siellä aika... Lue tosta sun kirjasta, millä nää vampyyrit saa hengiltä! Okei. Ja mielellään vähän äkkiä! Löytyykö sieltä mitään? Älä nyt hätäile! Mä oon jo puolessa välissä! Kyllä sinäkin hätäilisit, jos sun vaimo yrittäis purra sun kurkkus auki! Mä luen niin nopeasti kuin mä pystyn! Pappa varo! Isä! No! Mä löysin niiden heikkouden! Älkää kyllä hetkeäkään liian aikaisin! Mikä se on? Meidän pitää alistaa se auringon valolle! Päästi, nyt on keskiyö! Aivan. No nyt sitten muita heikkouksia on ristit, pyhävesi, sipuli, hopea. Käyks pään ampuminen tohjoks? Juu, käy. Mut kannattiks nyt ampua? Se ois voinut vielä palata ennalleen. Menee monimutkaiseksi. Tää oli paras ratkaisu. Tätä mammakin varmasti olis halunnut. Hei! Missäs te viivyitte? Mikä tuo äskeinen pauke? Mitä täällä tapahtuu? Vähän perheongelmia.